GT Gaming Fins ja minä aloitin Growtopian. Siis mä oon lopettanut Growtopian nyt ainakin niinku 4 kuukautta sitten. Ja mä tein kaikkiin kamoihin giveaway ja kaikki maat myin, mutta sitten mä sain, mulla oli inventorissa small look ja minä lukitsin tämän maan. Tää oli kyllä mun maa, mutta joku sitten otti kaikki kalliit kamat ja sitten, no mä siis annoin, kun mä tein giveawayn kaikkiin kamoihin, niin mä annoin kaikki kamat niinku randomille. Ja sitten kaikki maat, niin tää maa on auki tällä hetkellä. Ja mä en tiedä, jos te voisitte auttaa, että te donaisitte mulle kamaa. Mä voin tehdä jopa videon, että donate-videon. Ja sitten minä aion kyllä tehdä, kun mulla ei ole nyt ainakaan varaa tehdä mitään giveawayta. Varmaan dirttiä, jos varmaan jotain giveawayta, mutta kun mä rikastun, niin sitten mä kyllä voin tehdä giveawayta. Ja sitten mulla vielä jäi 43 gemiä. Mä oon silleen aika puur. Niin aika lol. No niin. Ei tällä on. No tää koko. Oota. Yks on sugari, kun ajaa tuolla on grässiä vaan. Niin mä yritän nyt rikastua. Ja oikeesti. Siis. Tää siis en mä nyt tässä videossa tee mitään. Siis minä aion tehdä videoita yhden tyypin Mode 4 kanssa. Ja mun oikea nimi on sitten David ja hänen nimi on sitten Miro. Hän ei ole lopettanut ja sillä on kaikki kamat, niin se saattaa antaa mullekin pikkusen. Koska mä annoin muuten sille jonkun verran kamaa. Niin että sellaista asiaa, että voitte subata ja sitten subrisee ja sitten laittaa likee. Ja täällä oli GT Gaming Fins ja tällaista ilmoitusasiaa. Heippa kaikille.